Sara Varis ja 14 vuotta ja 3 vuotta on harrastanut. Iisa Löytty, 14 vuotta ja harrastanut noin 4 vuotta. Alisa Väisänen ja mä oon 13 vuotta ja mä oon harrastanut 4 vuotta. Mikkelivoimistelut on tosi monipuolinen seura ja siellä pystyy tosi helposti tutustumaan muihin ihmisiin ja tosi monta eri lajia löytyy. Musta on ollut hienoa se, että näkee joukkueen ja muiden urheilijoiden sen onnen vaikka toisten onnistumisesta ja se kun huomaa, että muut joukkueelaiset kehittyy. Tänne voi tulla ihan 0 aloituspisteestä ja täällä oppii tosi helposti ja nopeasti. No eniten cheerleadingissä musta viehättää tää joukkueen koko niin kuin seuran yhteisö, että on todella niin kuin hyvää ja ammattitaitoista valmennusta ja urheilijat on ystävällisiä ja kohteleita muita kohtaan. Hyviä fiiliksiä tulee jutuista, joista tykkää tosi paljon ja on sellaista mukavaa tehdä. Olen harrastanut tanssillista voimistelua noin vuoden. Haluaisin oppia spagaatin ja spiraalin. Ihmiset täällä on tosi mukavia ja auttaa liikkeissä, jos on jotain vaikeuksia. Tässä haastavaa on tietyllä lailla jotkut liikkeet, joita ei ole ennen harjoitellut. Että tulee jotain uusia kokeiltua, mutta että tosi kivaa yhteistä tekemistä. Mä oon Iida ja mä oon harrastanut tanssia 5 vuotta. Mun lempitanssilajeja on nyky- ja showtanssi ja street. Parhaimmat asiat mun mielestä tanssissa on, että mä oon tutustunut uusiin kavereihin ja ohjaajat on tosi mukavia ja rentoja. Tanssin harrastaminen on tärkeä osa mun viikkoa. Ja saat olla oma itsesi ja saat näyttää sun taitojasi. Ja kyllä mä oon kehittynyt todella paljon tanssissa ja vapaa-ajallakin pystyy totta kai harjoittelemaan tanssimista, mutta kyllä täällä oppii tosi paljon. Oon ja mä oon 4. Mä oon ollut tässä ihan pitkään. No mä oon kiipeillyt harrastuksessa ja sitten mä oon hyppinyt lampalla. No siellä on kyllä kiipeilty ja sitten tehty, että käsi ja jalka on tälle ja käsi on tälle ja myös on tykännyt olla myös siinä, että mä hyppään lampalta patjolle myös mä tykkään. Mä tykkään olla halkuissa ainakin. No tuo on ihan kivaa. Mä oon Maisa ja oon 10 vuotta. Ja mä oon harrastanut akroa nyt 1 vuoden ja sitten nyt tän syksyn. Mä joskus pienenä harrastin jotain rytmistä voimistelua ja sitten jotain tanssia. Yhtenä kesänä oli semmoinen Mivon leiri, niin siellä sai testata kaikkia eri lajeja, niin sitten musta akro oli jotenkin tosi kiva. Kun sai tehdä semmosia kaikkia pariliikkeitä ja kaikkea semmosia. Täällä on kyllä tosi kivaa. Täällä oppii paljon kaikkia uusia kivoja temppuja ja saa kavereita. Mun mielestä tää eroaa voimistelusta silleen, että voimistelussa tehdään niinku aika paljon kaikkia yksin tämmösiä. Ja akrossa tehdään sit niinku parinkaan aika paljon. Kannattaa yrittää. Jos vaikka miettii, että no mitä jos mä vaikka osaakaan, niin kannattaa aina yrittää.